Ensi lumi. Melko jäistä on. Mä olen tässä R-kioskille menossa hakemaan pakettia. Sitten saatte myöhemmässä videossa nähdä, minkälaista pakettia mä olenkaan hakemassa se. Eilen oli käynyt jo mun oven takana, mutta mä en ollut silloin paikallani. Mutta se täytyy sitten hakea tosta postista tai R:ltä. Siinä on se. Onko se nyt sitten asiamiesposti? Tätä taitaa olla ensimmäinen pidempi video 4K:na. Sitten OnePlus 3 omalla kameralla, että tää laatu on mitään huippua, mutta takaisin tulomatka voisi kuvata sitten tuolla open kameralla, niin näkee vähän sitä laatueroa siinä sitten. Bitrate on siinä vähän parempi. Ja tää taitaa tosiaan olla 30 freimiä sekunnissa tää 4K. Ja mun pitää oppia kuvaa vasemmalla kädellä, koska toi mikki on tossa niinku samassa kohtaa, missä kaiutin tossa alhaalla, niin normaalisti pitänyt, tai siis niin, oikeata kättä on pitänyt tossa. Ja vasemmalla kädellä nyt täytyy sitä opiskella pitämään tätä laitetta. Ja nyt on tosiaan joku -1 aste lämmintä, niin tää alumiinikuori tässä vehkeessä niin tulee aika kylmäksi. Tuossa koulussa mä hommailen torstaisin aina. Siellä on projekti päällä. Tietokoneita ja sen sellaisia säädetään. Tosi viime viikolla mä menin sinne keskiviikkona joku. Oli torstaina muuta hommaa. Juu, pyöräilykausi taitaa kyllä olla nyt sitten ohi kokonaan, että en mä rupea sillä täällä luistelemaan. Ellei tää sitten vielä tästä sula pois silleen, ettei toi tie ole jäässä. Joo.
4K nyt vähän senkin takia, että kun täällä nyt sataa lunta vähän tätä suuntaan, niin jos se erottuisi tässä, mutta vähän epäin, että täällä pitreitillä se ei erotu. Mikrofonin paikka on vähän huono, kun pitää koko ajan pitää tässä yhdellä kädellä. Muuten se tulee tuohon eteen niin kuin toi käsi. Siinä mielessä on sitten vähän mutkikkaampi juttu kuvailu, mutta kai sitä jonkun selfie-kepin tähän voisi sitten järkätä. Kiosten keskusta. Täynnä elämää. Kyllä on liukasta. Pitää tosi pienin askelin mennä täällä, kun on niin liukasta pinta tossa. Asfaltilta huomaa, että se vähän hakee toi automaattikohdistus. Nyt viimeisimmän community-päivityksen myötä, tai itse asiassa edellisen, tuli toi Full HD:n 60 freimiä sekunnissa. Sitäkin pitää testata jossain kohtaa. Open kameralla sitä kokeilin jo, mutta se oli aika hidas. Et se ei ollut ihan optimoitu vielä, mutta kenno siihen kykeni kuitenkin ihan hyvin. Joo, perillä. Nyt on paketti haettu ja samalla vainoin ton tarkkuuden Full HD 60 freimiä sekunnissa, niin katsotaan nyt mitä täällä tulee. Käydään tuolla K-kaupassa hakemassa hieman energiaa. Mä tuolla open kameralla kuvasin viimeksi tätä Full HD:tä ja 60 freimiä sekunnissa, niin se näkyy tässä näytöllä jo, että se vähän tökki. Mun nyt on tosiaan tää stokkikamera sovellus ja 60 freimiä sekunnissa tulee ihan nätisti. Että siinä oli vaan joku optimointi juttu sit siinä softassa, että se ei toiminut hyvin. Tää open kameraa kokeillaan sitten joku toinen reissu sitten. Tää on nyt tosiaan eka kerta, kun mä tätä 60 freimiä sekunnissa käytän.
Siellä on Jokiosten karvakäsimästä. Tekee ihan hyvää mässöä kyllä. Täytyy myöntää ja on edullista. Vaikka no, kaikkihan noin samalta maistuu, sama se mistä ostaa, hintahan siinä eniten puhuu sitten. Ei hirveen halpaa. Alkaa tässä kohtaa jo käsi vähän väsyt, kun pitää se pitää tällä ylhäällä. Ja se pitäisi pitää irti muutenkin kropasta vähän niin kuin se ei saisi nojata yhtään siihen tai ottaa tukea, kun sitten tulee heiluvaa kuvaa. Joo, mä lopetan kuvaamiset nyt tähän näin. Minun koiru. No niin, nyt on käyty kaupassa. Mennäs paketti jäädä sinne koriin. Hyvä, että tajusin sen nyt. Olin näkeminen pientä lakia tässä näytössä, kun mä kuvaan tätä 60 freimiä, mut olisiko se sitten ollut vaan joku muu virhe, kun se nyt näyttää toimivan taas. Kierrän täältä takaa nyt vähän, kun en menekään suoraan himaan. Mä menen äidille kahvettaan ja sillä oli eilen synttärit, niin sinne on vähän jäänyt. Jäänyt juttuja sitten, niin niitä minä herkuttelen sitten. Tai no, ei se nyt mitään ihmeellisiä synttäreitä pitänyt, mutta mä vein sinne kääret torttuun. Ja sitä on vielä jäljellä siellä. Joo, ei ole mitään tietoa kyllä, että mikä on nyt tän Wolf HD-videon bitreitti, että sen sit näkee, kun alkaa työstää tätä videoa. Mulla on tossa mun 4K-editorissa, mä käytän sitä Filmoraa. Ja nyt siinä on sitten semmonen ongelma, että se ei hyväksy mun rekisteröintiä. Mulla on vähän semmonen niilomainen ongelma jo siinä. Se ei tunnista asiakkuutani. Kun se haki uuden version siihen, niin sen jälkeen se meni
Ja mulla pitäisi kuitenkin olla semmonen lifetime lisenssi siihen. Mut yhteyttä on otettu kyllä Wilmoran tukeen sinne Wondersareen ja sieltä ei vielä kyllä tullut vastausta. Viime viikolla mä joskus sinne yhteyttä otin. Hiljasta on ollut, että ilmeisesti tää on vähän laajempikin ongelma sitten. Tai sitten sen päivityksen yhteydessä on tullut muitakin ongelmia niin paljon, että ei ne kerkeä nyt yksittäisesti lähteä vastailemaan. Ohjelma kyllä toimii muuten ihan hyvin, mutta nyt siihen tulee sitten se... Siihen tulee se... Vesileima siihen ruutuu johonkin kohtaan. Mä en tiedä mihin kohtaan se tulee. En mielellään käyttäisi sitä vielä nyt sitten, että mä niistä vesileimoista niinkään välitä. En lähde mainostaa ohjelmaa, jos mä siitä jotain maksua saan. Tässä kohtaa ilmeisesti mennään joku lämpöpuus. No itse asiassa varmaan riittää, kun tuossa on noin, niin ei ole tullut sitten lunta. Ei siinä kyllä jäätäkään. Tossa kyllä on heti se liukas. Liukas kohta. Nämä suojat ja kaistaleet, niin nämä on kyllä kans ihan pelkkää jäätä. Mennään tuolta nyt, niin voi kuvata eteenpäin. Mä vittu tossa niinku huumori rupea kuvaamaan muita ihmisiä. Kun siitä voi tulla sit niitä kuuluisia sanomisia. Mennään tästä pihan poikki. Ja tää sen verran vielä on, että saa tota noin niistä mä. Ei tuu taas sanoja suuhun. Osta. Tässä pitäisi olla jossain kohtaa semmonen tärinän poisto. Mutta siihen ei ole minkäännäköistä säädintä tässä niinku Vatbus 3 omassa kamerassa. Et ilmeisesti se on aina päällä sitten. Siellä mennyt lasi rikki. Sisälasi. Onko se välissä? Kyllä se on sisälasi, mikä se on. Olemme perillä.